kotiin. Otetaanpa avantti tuota, niin sitähän päinkään, niin tuota raahitaanpa sillä vähän tuota reunaa tuosta ja... Eiköhän tämä ole tällaista, ettei se näyttä silleen mukavasti. Hokina tiisee tuolla.
liittyy kiviin. Ja kahtoa noin, että kuin syvälle sitä sitten kaivaa, niin tää valokuju suojaputki vetää sitä tuossa. Tässä kun nämä kaikki on tälleen auki, niin tälle, että minä laitan sen itse, enkä oottele sitä kaivuuporukkaa. Minä sinne soitin ja sen saa myös itsekin asentaa tuota. Ja hän ei vie kuin 40 senttiä, mutta mä vien sen mielellään 70. Ellen syvemmällekin, sehän ei haittaa, mutta tuota niin, jollei se siitä etenee tuo kaivuu, niin tää käydään nyt kaupassa, niin kun panee vaikka kiinni. No niin, se on aika tehdä ilta. Ilta tuota, tuossa avantilla näkersin ja jukersin ja tuommoinen oja, kaapelioja, siihen se valokuitu tulee tuota. Täällä pääsee rupiaa olleen kivistä tuo. Saa nähdä, onko kallio lähellä. Vähän vaihtuu tuo savellaatu. Niin tuota. Ja oikasen tuo RH-puomin tuohon kaivannon päälle, ettei sinne menee nyt ketään tuota. Jatkaa sitten, kun tulee taas kotiin. Niin tuota. Nämä välillä käyvät töissä, nämä aina hittaita nämä mun projektikko. Hittaita nämä projektikko, joo. Nytkin sato eilisen päivän, niin saanut mitään aikaa. Mutta ei siinä, minä vaan iltaparkkiin vehkeen.